Moikka ja oikein kiva, kun tulis mun uudelle videolle. Et sä sitä kuvaa. Moikka ja... Moikka ja... Ei tästä tuu nyt mitään. Moikka! Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Mulla on alkanut nyt onnenpäivät, koska Mikko on tullut työreissusta kotiin. Aika kiva taustakuva mulla puhelimessa. Arvaa mitä mä nyt teen. Arvaa mitä mä teen. No? Mä laitan nää ikkunaverotangot. Voihan. Kiva Mikko, kun sä oot tullut kotiin ja sä oot sitten vaan sotkenut täällä. Näitä mä tarvin. Mitä sä oot laittanut tänne? Ei tää sovittu. Joo. Mä käyn kattoo. No niin. Onko tässä kohtaa hyvä? Mikko! Onko tässä kohtaa hyvä? On. Kenen aivot täällä on täällä takan päällä? Mikko aivot? Doris kattoo tänne. Kuva Dorista ikkunasta. Doris! Hajotitko se sohova just? En. Onko tässä sama kohta? Oo, hyvä. Onko se yhtä kaukana? Se on, hyvä. Onko juuri yhtä kaukana? Joo, kyllä. Pitäisikö se lattialämmityskin sammuttaa? Ok. Joku vetänyt tämän ruumin vinohon. Se menee koko ajan vinoon. Aa, sillä oli näköjään nyt väliä kummalle puolelle tämän laittaa. Mikko toi mulle vähän tuliaisia. Nää tuliaiset, mitä sä toit. Nokkoa ja mansikka limpsaa. Mä haluan semmosen, mikä on kofeiiniton, koska mä join äsken kofeiinillista. Koffein free, hallon sitron. Mä otan tän. Eilen on arvottu noin meidän lähtöjärjestys tonne kisaan, mikä on viikonloppuna. Nyt on nelos luokka, mun luokka tai sporttiluokka. Evelin Iseli. Kolmonen. Ei ollut mun nimi vieläkään. Pauliina Mäkki. Nelosena! Niin. Täällä on aika paljon kaikkia lankoja. Mä oon unohtanut muuten kutoa. Ostettiin sitten karhunlankaa. No ei, tää on niin palottunut. Sillä saadaan meidän liha kuivumaan. Aika masentava keeli kyllä täällä. Meidän uusi reki. Aika hieno. Onks tää se on liinoilla vielä kiinni? Joo. Oltiin ehkä puoli tuntia tossa ulkona, niin... Ihan märkä tukka joo mennä ihan märältä kuivalta. Joo mennä kauppaan. Käytiin tankkaamassa meidän auto äsken arvokkaampana meni bensaa 125 litraa. Perinteisen kauppaostos unboxauksen aika. Mä näytän mitä me ostettiin. Skagenröra, eli mitä tää oli Mikko? Jotakin mätin juttua. Koska? Mä näytän. Sitten, mitä tää oli? Hedelmäleipää, rieskaa, viinirypäleitä, ketsuppia, perunoita, lohimedaljonkia. Mikko tekee nää ja mä teen lohkoperunat ja uunikasvikset ja sitten sen kanssa tuota mätin juttua. Sitten kauramaitoa ja lehmänmaitoa. Semmoset ruokaustukset tänään. Niin se vasta alkaa laittamaan noita lohia. Ei ollenkaan huonon näköinen ruoka. Rinsos Karin touhukas maailma. Mä menen salille. Heippa. Heippa. Mulla on 10 minuutin päästä kuntosalin pukuhuoneessa mun kaverin kanssa treffit ja mä oon nyt myöhässä. Heippa koirat! Mä olin laittamassa tuota reet kesäsäilöön.
koska mä en oo jo enää ajaa reillä. Ellei tuu takatalvi, niin mä laitan kaikki kuormareet tonne kesäsäilöön. Ja nyt mä lähden sinne salille. Ja siis äsken mä vielä lisäsin meidän verkkokauppaa muutamia tuotteita. Ja tänään me ei nyt varmaan laitetakaan Mikonkaan niitä kuivalihoja, koska mä muistin, että mulla oli nää treffit sovittu. Mä mennään siis treenaamaan rintaa ja hauista tänään. Niin. Tuota. Joo. Et semmoista. Salilta ollaan laittanut sitelleen ruokaa ja kävin tuossa paluumatkalta salilta kotiin hakemassa Susi ja Sniffin, eli ne mun hoitokoirien passit. Sitä varten, että meillä on viikonloppuna kilpailut. Tää, nyt ne ilmeisesti lähtee ne koirat sitten viikonlopuksi takas Norjaan, tai viikonloppuna takas Norjaan. Ja niin kun vaihtoehto on se, että ne lähtee sinne Norjaan tai sitten ne jää mulle. Ja jos ne jää mulle, niin ei mitään hajua, että koska Norjan rajat aukeaa, että mä pystyisin viedä ne sitten takaisin. Niin tässä nyt pitää vähän niinku miettiä, että miten me tehtäis. Mulla on kyllä vaihtoehto B sille varalle, että jos ne koirat nyt lähtee sinne Norjaan huomenna, niin mä lainaan sitten tuolta yhdeltä kenneliltä koiria kisatiimi. Mutta ehkä vähän ärsyttää, että mä oon kuitenkin tässä nyt 3 kuukautta pitänyt niitä koiria täällä meillä ja treenannut noihin kisoihin ja näin. Ja ne koirat sitten varmaan lähtee. Niin. Siis mä oon varmaan sanonut jossain mun YouTube-videolla, että mun oikea olkapää on oireillut. Siis oikeesti varmaan jo 2 kuukautta tai ehkä enemmänkin. Ja ei oo löytynyt syytä sen välillä parempia, nyt se on taas aika kipeä. Mutta sitten mä tajusin, että mulla on tämmönen laaseri, siis tämmönen niinku hoitolaaseri, minkä mä oon joskus ostanut 2 vuotta sitten mun koiralle, kun sillä murtu varvas. Niin mä ajattelin, että mä voisin testata tätä laaseria nyt tuohon mun olkapäähän. Täällä on tämmönen kirja, missä on tämmönen vihkot olkapää, että miten sitä niinku, mitä ohjelmaa siihen käytetään. Niin. Mä ajattelin nyt testata, että jos tää laaseri sitä auttais tuohon. Ja mä en tosiaankaan tiedä, että onko tästä oikeasti mitään hyötyä. En ole lukenut mitään tutkimuksia. Mutta ainakin se kriimi varmas murtuma pareni aika hyvin, kun mä käytin tätä siihen. Mutta en tiedä. Kokeillaan nyt. Mikko tuli hoitamaan. Joo. Parantuukohan se nyt paremmin, kuin sä teet? Todennäköisesti. Tähän pitäisi olla joku veitsi. Mua ärsyttää jo valmiiksi tämän tasaaminen. Koska täällä on kiskoja ja kaikkia, kun tää on semmonen lipasta. Mä unohdin ottaa kameran mukaan koiratarhalle. Onhan mä nyt ollut koirat ruokkimassa tänään ja Mikko on käynyt Dolaksen kanssa juoksulenkillä. Hyvää huomenta! Tänään on aprillipäivä. Mä jäynäytin jo Mikkoa aamulla, että mun kisat on peruttu, mutta ei ne oikeesti ole peruttu ainakaan vielä. Mä rupean laittamalle aamupalaa. Mua vähän ärsyttää, että kun mä herään, niin täällä on niinku kamppi tän näköinen. Täällä on vielä laittamatta tää, koska Mikon piti ruuvata noi. Ja se ei ole vielä ruuvannut. Ja mä ajattelin, että mä laitetaan toi hyllykkö niinku tohon. Ja sit Roosa saa asua siellä päällä. Mut nyt mä rupean tekemään meille banaanipannukakkuja. Kattokaa, mitä mä huomasin äsken. Mun raen ruohon on kasvanut heiniä!
Mä oon istuttanut nää vasta muutama päivä sitten. Kyllä me saadaan pääsiäisruohoa. Mikko? Koska sä meinaat oikein tulla aamupalalle? Meidän banaanipannukakut on aivan justiin valmiita. Nyt mulla olisi sitten projektina siivota tämä kaappi. Jee! Yeah. Susi! Susi, mun tulee kyllä ihan hirmu kova ikävä susia, koska susi muuttaa huomenna Norjaan takaisin. Kristian, sun kaveri susi lähtee pois. Au! Pähkinä! Susi, sä oot niin ihana susi, että mä voisin kyllä ostaa sut meille kotia. Mitä Buffetti sanoo siitä, että se lähtee takas Norjaan sit? Onpas likainen auto. Moi! Mä keksin yhden jutun. Mikko. No? Pitäisikö tehdä silleen, että susi jäisikin meille? Ei. Miksei? Ei. Susi on ihan. Jos susi jää, niin sitten pitää jäädä myös sniff. Mutta kun susi oli sitä mieltä, että se ei halua lähteä. Mutta kun ei sniffkään halua. Nyt on paha paikka. Käytiin kaupassa ja hain paketin. Tilannin itselleni tämmöset uudet puhelimenkuoret. Nää on aika hienot, koska mulla on nää edelliset puhelimenkuoret mennyt rikki. Tadaa! Täällä on meidän kuivalihat. Se onkaan. Se on se työjohtaja siellä. Leikukko sä, mä laitan naruun. No näin. Tiedätkö, kun sehän pitää sinne häkkiin vielä laittaa? No näin. Sun. Ei ole. Oo. Minulla ei oo tuosta se puhelin soittajan. No, joiskin on lyhyt. Eihän tästä tuu mitään. Anna sä tänne mulle. Niin, ei ollu helppoa. Miten mä saan tän tästä? Tää tipahtaa pian tonne häkkiin. Ei kun mulla menee hermo. Mulle ei riitä hermot tämmöseen. Mä olisin halunnut sen oman häkin. Mä en saa tätä yhtä ees. Ei mun sorme kestä tällaista. Tämänkään joku lintu kyllä syömästä. Miks tässä on hiekkaa? Ei joku suo. Tuli korvista ilmaa. No niin, lihamestari. Joku mä laittaa tänne? Tuo on viimeinen haaste. Tää varmaan mätkätään maahan. Lihaviidakko on nyt valmis. Siellä ne nyt on. Odottaa parempaa huomista. Koirat! Koirat! Arvon, mitä susi? Äitin tulo susi on kyllä hirmu ikävää. Susi. Onkin tullut sua ikävää. Arva mitä susi? Sä muutat takas Norjaan susi. Oh, mua harmittaa kyllä tosi kovaa, kun ne lähtee. Tulee ihan hirveen ikävä näitä. Mä arvasin, että tässä käy näin. Tai siis mun tulee aina, tai mä kiinnun aina koiriin niin paljon. Et sit se tuntuu tosi pahalta, kun ne lähtee. Mä en ota kyllä enää ikinä hoitoon mitään koiria. Koska sit mun tulee vaan niin kova ikävä niin, kun ne lähtee. Niin, Doris on ihana ja Siirikin on ihana. Teiltä on kaikki ihania. Ja mä tykkään teistä niin paljon kaikista koirista. Tykkään Sniffistäkin. Ainakin on onnistunut taikina, kun tuota niin... Melkein tulla kiposta yli. Ei ainakaan tarvitse pelätä.
laihtuu, kun tätä pullaa syö. En mä tiedä, että tätä voitaan ainakin tää niin paljon. Mikko, arvaa mikä mä oon. Mikko. Leipuri hiiva. Tehdäänkö iso... Ahahau! Tehdäänkö isoja vai pieniä pullia? Häh? Isoja vai pieniä pullia? Pullia. Ei. Sä aina vastaa kysymykseen tuolla lailla väärällä lailla. Oikealla lailla. Mitä mun kulta täällä tekee? No valaa. Mites sä oot mieltä näistä pullista, mitä mä oon tehnyt? Very beautiful. Thanks. Minä vähäsen sun ruohoa kohta. Kiitos neuvoista. Tää tehdäänkin koirille lihaa. Senaamaan kämppään. Siiri tulee sieltä. Siiri. Siiri. Ei Daisy tuu. Oho! Kristalli! Mä alan tässä nyt täyttelemään koirien sirulistoja. Mä tulin vähän katuma päälle sen suhteen, että mä en oikein tiedä, mitä mä tekisin sit no, ton Susi ja Sniffin kanssa, koska mä haluaisin kyllä mennä kisaamaan niitten kanssa, kun me ollaan kuitenkin koko talvi nyt treenattu niitten kanssa noihin kisoihin. Ja sit mulla on semmonen ollut, että mä haluan niinku saattaa loppuun tämän meidän jutun nyt niitten kanssa. Niin sit mun jakaa tosi kova harmittamaan, että jos mä en ota niitä sinne kisoihin. Nyt vielä pähkäilen sitä, mä täytän noin sirulistat ja mietin sitä asiaa. Mutta tosiaan nyt kun tää mun video tulee ulos, niin me ollaan jo siellä kisaamassa. Itse asiassa 9.00, just silloin kun tää video tulee ulos, niin meidän startti on aamulla. Ja me ollaan tällä hetkellä todennäköisesti uralla, jos katsot tätä lauantai aamulla heti. Ja mä ajattelin, että mä teen tossa kisa viikonlopusta sitten ihan oman videonsa. Kuvailen siellä sen verran, kun pystyy. Ja siinä te sitten näette, että miten kävi, ketkä koirat mulla sitten siellä kisaa. Tämmönen video tällä kertaa. Kiitos ihan super paljon, että katsoit tän. Jos tykkäsit, pölppi joku ylös, muista tilata tää mun kanava. Me nähdään sitten taas seuraavassa videossa, joten siihen asti. Moikka!